kanavan tilaajille ja katsojille. Ripet Films toivottaa hyvää kevättä. Nyt on lumet sulanut ja päästään sitten ensimmäistä kertaa tälle keväälle sitten vähän metsätöihin. Ja tämä video nyt liittyy sitten siihen metsänomistajan puita, eli tulee kolmas osa. Ja samalla tämä liittyy sitten siihen pellon mettittämisvideoon. Ja nyt tää on nyt tänne mettään tullut ottaa sitten muutama lehtikuusen sahapuus. Ja nyt sitten tässä nähdään, eli 90-luvun alussa istutettu lehtikuusi. 26 senttiä on rinnanhalkaisia, että hyvin on kyllä kasvanut. Hiukan mutkane on, mutta ne tehdään semmosia lyhyitä pölkkyjä, niin se on sitten sille sahurillekin helpompi sahata. Sitten nyt tässä kun mä oon täällä ollut, niin mä oon sitten samalla ottanut ja pystykarsinut näitä lehtikuusia. Mä en oo aikaisemmin näitä pystykarsinut, mutta nyt kun mä sitä eka tein, niin ne menee kyllä tosi nopeasti poikki ja se on todella joutusaa pystykarsimista. Sitten nyt ton lehtikuusen mä siin tohon jätän ja mä en tiedä sitten mitenköhän tän lehtikuusen kanssa käy sitten myöhemmin, että se on hiukan mutkainen, mutta niin oikaiseeko se vie sitten itteensä siinä. Ei mitään, nyt ruvetaan kohta sahaa. Hyvin tää nyt on ainakin kasvanut. Siinä on tuossa kannossa, niin siinä on 30 senttiä on kasvua. Aika hyvin on kasvanut. Sitten tää ensimmäinen tukki. Tää on 3,7 ja siinä on vielä 22 senttiä on vahvuutta. On se nyt vähän mutkane. Siitä on sen 3,7 sai tehtyä. Sitten vähän kierrojahan nää on. Tosta mä teen kaksi puolikkaa. Ja sitten tosta tuli. Siitäkin tuli se kaksi puolikas ja sitten tosta tuli 30. Tuo mä ajattelin, että se, jos siitä yhden parruun sais. Ja sitten näistä muista, jos tekis ainakin 4 tuuman lautaa, mutta niin pitäisiköhän siihen se vahvuudessa sitten saada se 28 milliä. Mutta hienot on kyllä kelit. Nyt ei voi kyllä kelejä moittia kyllä yhtään. Että nyt täällä on hienolla mettässä. Kun hyvä semmonen viileä viima on. Ei oo yhtään itikoita ja linnut laulaa ja nyt tää on kyllä hienoa. Ruvetaan jatkaan, ettei saada jotain valmiiksi. Niin tässä olisi nyt tää ei ole isoin puu näistä lehtikuusista, mutta niin tää taitaa olla pisin. Ja siinä olisi nyt 27 senttiä olisi toi kanto ja sitten tuosta rinnan halkaskorkeudelta, niin se on nyt noin semmonen 22 senttiä. Lähdetään kattoon kuinka pitkä se on. Tuohon loppuu nyt mitta, eli siinä on nyt 15 metriä ja
ehkä tulee semmonen 3,5 metriä, eli noin 18,5 metriä. Hyvin on kasvanut 90-luvun alusta, olisiko joku 92-93, kun on laitettu kasvaa, niin hyvin on kasvanut. Ennen tuota lehtikuusta niin mä istutin tänne mäntyä tälle samalle pellolle, että niin 20 senttiä siihenkin on tullut vahvuutta. Ja sitten on kyllä vähän tullut oksaakin, että niin on sen nyt sitä oksakuoleentunut ja täytyisi ottaa ja pystykarsia näitä. Mä nyt näitä lehtikuusia sitten tässä pystykarsiin ja täytyy sanoa, että tää oli kyllä aika nopeeta hommaa. Vaikka niitä oksia nyt tuossa on paljon, niin ne murtuu tosi herkästi. Että niitä ei paljon tarvitse sahata, kun niin se katkee se oksa. Että niin se on tosi nopeeta. Mitä nyt muuta tää lehtikuusen sahaaminen? Mä en ole ennen moottorisahalla tämmöisiä määriä niitä sahannut. Ja se olisi niinku, vähän niin kuin mäntyä sahais. Onhan sinne nyt noita oksia, mutta ei se sitten taas ole niin paha, mitä toi kuusi. Että ihan semmoista mukavaa se oli. Kun ei ole vielä neulasta tullut, niin se helpotti vielä paljonkin. Ja toivotaan, että näillekin pystykarsituille lehtikuusille joskus joku ottaja olisi, ja ettei sitä nyt tarvitsisi ihan massapuusta tai sitten polttopuus laittaa, vaan menisi nyt sitten johonkin viherrakentamiseen. Tässä oli nyt ensimmäinen osio siihen metsänomistajan puut osa kolmoseen. Tässä sitten mä laitan tämän vaan erikseen. Mutta Ripet Films kiittää täältä metsän keskeltä. Täällä linnut laulaa ja aurinko paistaa. Ja kyllä tää on tuntunut hienolle, mutta nyt kun sitä ei ole sitten koko talvena tehty, niin on se kyllä vähän raskasta. Ja vähän otettu mönkiäkin sitten kuormaa. Ei mitään, Ripet Films kiittää ja pysykää kanavalla. Moi! Tähän on tähän metsätalouteen vähän pakko uskoa, jos nyt tämäkin männy, minkä on itse istuttanut 90-luvun alussa ja siinä on jo 22 senttiä on rinnanhalkasia ja nyt tää alue on ollut alle 10 vanhana, niin tästä on kerätty heinää tästä pellolta, että hyvin se on kasvanut ja jos nuo lehtikuusekin, niin on 26 jo parhaimmillaansa, ei kaikki ole, että on täällä nyt pienempääkin, mutta niin kyllä siihen täytyy tuohon metsätalouteen vaan uskoa ja omaan tekemiseen ja siihen, että mennään sitten ajoissa harventaan, ettei niitä jätetä riukuuntuun. Niin.